Ronny. Homoget på Salasta. Stoslo Silos. Sova. Ykrala. Moivost. Ja Rasmus. Polo siis namena. Sova, otri vaimras. Tonni, tapraada tega hivet. Hosu tepe koista potasat. Moi novi kolokousik. Krasivo. Jat. Tonni, huomakin ne sanesti moi truski, vedon. Jumal, mene luvitse, uhitti. Posemukse rekut ot mena, Bonni. Tietrosta hosu poikrat, stotoi. Posvoltne. Yä hosu sui. Dai mene, stoi. Tästä ei saa osausta. Ihan rakennut lakia. Ei kuten pääsevät.